En pysty. No, mä sitten välillä saatan tässä videossa, no ei tässä ehkä näy se movie, mutta mä saatan kuvata myös movieta. Se sitten ei ehkä näy. Eli kertaan, eli tässä ei ehkä näy mua koko ajan, sille, että tää video saattaa mennä vähän pilalle. Ja älkää välittäkö noista kuuluvista äänistä, ja mä sitten välillä saatan kuvata moviita, jos se ehkä näkyy. En mä tiedä. Mutta mäpäs koitan nyt. Niin, ehkä tässä ei nyt näy. Oota, ne on muu. Kilpikonna. Kilpikonna. Mä juttelen täällä moviassa, mutta en mä tiedä. Din. Kilpikonna. Karhun poika sairastaa. Mä panin tolle neelle tää hyi, niin sitten se vaan yhtäkkiä tää hyi. Hyi. Aivan sama. Mulla just kun siinä on se. Pannaan sille D. Noin. Hei, tänne pitää kirjoittaa yksi. Merve. Haara. Sitten oli se. D. Piste. K. Kuvaan. Vidi. Ja B. Ei piste. Hyi kalakastike. Piste. B. Ei tää niinku anna panna kaksoispistettä kunnolla. Voi makkara ja kalakastike. Tosta poikki. Sitten pannaan piikkiin. Nyt takas YouTubeen. Tuolla on kamera päällä.